Morjens kaikille ja tervetuloa Minecraftin pariin. Ja aloitetaan nyt Sakun kanssa tää meidän Dankass survivaali. Ja ei vittu, toi näyttää niin Ebinille tosiskin. Joo, siis tän tarkoituksena nyt on vaan katsoa, että miten tää meidän peli nyt sujuu tässä. Ei mitään sen ihmeellisempää. Ja jos tää menestyy hyvin ja te tykkäätte tästä, niin me kyllä jatketaan tää aivan varmasti. Mut joo, joten eiköhän vaan aloitellaan. Kyllä. No niin, hei, meidän pitää varmaan ihan ihan ruveta hakkaamaan nyt puuta tässä. Oho. Onko sulla mitta, mihin sä haluaisit tehdä beissiä? Tai jotta semmoista aloitusbeissiä voitais tehdä johonkin. No oisko vuoren... Oisko tossa... Eiku, mielellään semmossa, missä on vettä, niin voi istuttaa, kato noita... No kato tänne, hyvä ihminen. Ota hetki, mä hakkaan tän puun. Joo, voisi ottaa 16 puuta. No mä nyt otan sen verran, että vittu siemeniä. Saa sitä siemenet muuta. Vittu siemeniä, joo vois. Vittu siemeniä. Jep. Missä sinä olet? Minä olla toisella puolella. Tätä vuorta. Joo, sä näet kyllä täällä vettä. Täällä missä on tämä vitun merikä. Eiku hei. Tämmönen lahti, tämmönen salmi. Siellä missä on vittuna puita. Täällä. Onks meillä metsä? On. Nice. Lähde kauhean kauas täältä. Mä oon siinä, missä mä kuvattelin sen aloitusjuttu. Joo, mä oon tässä, mä näen sut. No niin, mä hakkaan tässä puut. Mut täällä on metsä ja lampi, me voitais tehdä sinne joku aloitusbeissi. Siellä me saatais kasvatettua viljaa ja sitten me voitais kalastaa ja varmaan mainata siitä aika hyvin. Ajattelin samaa. On muuta ihan mukava tehdä oikeesti let's playtä pitkästä aikaa. Tai siis mä en muista milloin mä oon viimeksi kuvannut oikeesti niinku video. Niinpä. Jep. Niinku siis en mä yksin tätä jaksas kyllä kuvata, mutta niinku... Aika vitun tylsä ois yksin kyllä. Älä. Hi saatana, se olisi tylsä. Ihan vitun tylsä. Hakkaan puuta, olen hiljaa, tuijotan hysteerisen seriously tätä kameraa päin. Mulla on yli stäkki puuta. Missä sä mullakin. Oot? Mullakin. Mä oon tässä, mä näen sut. Eikö me tänne met? Mulla joo. On, paljon sulla saplingia? En mulla saplingia kuin kaksi. Kaksi? Mä yritän etsiä siemeniä. Herre good. No sulla on niin vähän saplingia. No ihan sama, täällä on puita ihan vittuna. Mitä me tehdään saplingia? Ei mitään. Mä vaan haluan siemeniä, koska I want the seed. I want the seed. Can you plant your seed into me? Eikö? Nyt vittu meni... saatana. Vittu saatana. Menit pidio pitkälle. Veit sanat suustani. Mut joo, mihin sä nyt sitä beissiä rakentat? Rakennettaisko tähän? Rakennettaisko tähän? Tässä on hyvä, tässä olisi vettä, tässä olisi vuoren. No niin, no tossa on crafting bench. Tehdäänkö luolan sisään se aluksi? Tää niinku kaivettaa vuoren sisään. Tosta saat pikin. Sä teet mulle pikin? Joo, tosta. Okei, mä vaan mennä hakkaa kiveä sen meille sen verran, että me saadaan... Kiveksiä. Eiku. Kiveksiä. Että me saadaan tehtyä kivipaskoja. Tää on kyllä niinku niin... Siis tää on niin 2017, mä tehdään vittu Minecraftista let's playtä. Vittu kukaan ei enää tee tätä. Mutta mieti sitten, kun me kuitenkin nyt laukastaan niinku kaikki asioita. Ei vittu, minä herroppaan tekemään kohta YouTubeen tästä aina Minecraft let's playtä. Vittu. Jep, vittu 2K17. Minecraft great again. Ei. Rip. Oh my god, vittu mun sydämen koskee. This is too beautiful. Saatana sydänkohtaus intensiivoi. Huomenna uutisissa suomalainen striima ja kuoli sydänkohtaukseen. Kuva tässä on videota. Minecraftista sille. Minecraftista. Nolla lukija. Craft, vittu kukkaa ei. Zero backers, nobody fucking cares, let that cancer die away. Mitä? Mulla on 35 kiveä, haluat sä ironi? Do you want my rock? Haluat sä iron kamma? Haluat sä iron pikin? Eikö siis kivipikin? Iron? Mitä vittu sun noin? Tuossa, ota tuossa. Kiitos. Tuli tosi lähelle sua tossa. Mä kiihotun. I came very close. Hyvin puupikki vittu. Sitten mä teen kirveen... Oho, 14 kirvestä. En mä nyt ehkä ihan niin monta halua tehdä. Sitten mä teen miekan, koska me tarvitaan ruokea. Mä voisin käydä niitä kanoja vähän raiskaamassa. Ihan raiskaamassa kanoja. Mä sillä aikaa tässä raiskan tää maata. Eli kaivettaanko me tänne jonnekin se? Joo. Me voitais kaivaa tästä niinku tiedätkö alaspäin silleen, että se menee vähän tänne maan sisään alas. Hei kaalia löytä nais. Miks täällä vittu, on tota... Vittu, this brings the nostalgia, because oikeesti... Siis mä muistan, kun mä pelasin silloin jonne vuosina, niin Minecraft Survival ja ihan munahuurassa koko ajan. Vittu, oh Minecraft! But ma'am, I'm 13 now, I can play Minecraft. Okei, mä hakkaan nyt sitä iron, eiku kaalia nyt tässä ennen kuin mä lähden minnekin. Jep, mä rupeen rakentaa meille sitä majaa. Tehdäänkö me nyt se sillä vuoraisissa, eikö se ole helpoin? Säästitte resursseja. Totta. Sitten rakennetaan myöhemmin taloa tohon, vaikka tohon joen rannalle. Siitä olisi ihan siisti, kun tehtäisiin siihen. Jep.
Tätä kaalia on ihan vituustyy. Mä teen meille tota sillan tähän virkistä. Okei, tässä on, tässä on nyt kaalia 27 mulla. Okei. No entä chestia vielä? Mäkään hakkaan tuolla vuoren päällä kanoja, kun mä muistaakseni näin niitä siellä. Siihen jokkeen pitää meidän tehdä sitten toi pelto. Joo. Mulla on kaksi munnaa. Eiku yksi muna. Se on aika mielenkiintoista. Chernobyl! I have two dicks. Yes. No saatana, nyt lähti kanalta henki. Pärkele! Mitä vittu? Miten se ei kuole? Kuolemattomia kanoja. Miten tää ei kuole tää kana? Mitä vittuu? Mä löysin sitä varmaan neljästi. No sillä on vissiin enemmän kuin yksi elämä. Vittu, sillä on enemmän elämiä kuin kana, joka luuli olevansa kissa. Kuulostaa ihan ruotsalaiselta elokuvalta. Vittu, in before naiset, tulee sieltä. Naiset, jotka vihaavat miehiä. Kana, joka luuli olevansa kissa. Kissi. No niin, missä niitä kanoja on? Mä näytän niinku pari. Voi vittu. No on mulla nyt 4 kannaa tässä. Nois. Tuolla on laavaa saat. Vittu, täällä on paljon kaalia. Mä hakkaan meille kaalia nyt täältä vähän. I see trees are green. Red lava too. Black coal. And a dick in my ass. Eiku. Two. Vittu, tässä on nykyään niinku tällainen, että kun sä lyöt, niin sit sulla on tollanen niinku, sä et voi spämmätä. Mitä vittu? Sä et voi spämmätä nykyään tässä. Se oli eli ei voi jitter, ei voi jitter klikata. Ei. Tää on vitun paska tää vitun update tässä. No mut on se nyt sinänsä ihan hyvä, kun jitter klikkaus ihan persistä. Jep. Ja butterfly klikkaus. Mä voisin tehdä uunin meille. Joo, jos et on vielä tehnyt. Ani niin, MP tästä myöskin niistä ihmiset. Tää on meme. Mä olisin hakata vähän siemeniä. I want your seeds inside me. Eiku. Mitäs se meni? Things got a little bit serious. Ai mitä vittua? No niin, mihin se tulee? Mä teen nyt se uuden. Ihan vitusti hiiltä. Sä oot niin, vaan kävellyt näitten kaikkien ohi, saatana. En mä siis, mä jätin ne sinne tarkoituksella. No niin, niin. Niin, saatan. Niin, saatana. Nobo. Mä nyt paistan 4 kannaa tuolle. Mä voisin tehdä pellon, jos sä kaivat sitä. Joo, kaiva. Heitätkö, voit sä antaa sun siemenet mulle? Voin antaa. Lemmy face. Tuu tänne poika! Tuu tänne poika! Siihen, siihen! Palvilles poika! Siihen voi eteen vittu. Siihen niin vittu. Intense masturbating. Okei, mä teen itselleni kuokan. Okei. Okay. Well, shit got serious. Tehtiinkö kuokka näin? 2 ylös. Keskelle ja jollekummalle sivulle ja 2 stikki. Ai totta. Vittu, ei muista enää. Yö ruppaa tulemaan. Mä voin tämmöistä. Onks sulla dirttiä? Onks sulla dirttiä? Anna dirttiä mulle nopeasti. On. Syöksy päälleni. Get premium to remove ads. Nice. Mä saan, noni. Mä teen tähän meille pello. Mitä meille toisen me saadaan enemmän tonne? Sit varo tänne rupee tulla ihan saatanasti noita mobeja. Joo, mä tiiän. Jep. I have played Minecraft. I don't think so. Tiedätkö mikä on ongelma? No. Meillä ei oo sänkyjä. Mä tiedän. Tiedän sen. Tunnen sen jo kasvavan. Hei poika, ota tosta torcheja. Meidän pitää nyt nopeasti vittu tehdä tähän joku ovi. Ihan siis niinku asap. Miksi sä teet 2 furnassa? No siksi, että mä voin monta kerralla vielä. Hei, nyt pitäis niinku ruveta kaivamaan tähän. Joo, mä rupeen littaa tätä paikkaa. Okei, mä rupeen tekemään tähän tämmösen alkukantaisen dirt-seinän. Dirt. Et me niinku saahan suoja tänne. Ei ehkäisyä, ei suojausta. What? En mä tiedä. Mä haluan muuten nähdä sen thumbnailin, minkä sä teit. Niinkun siis kohta, kun me lopetetaan tää kuvaus. Mhm.
Tunne sen ja kasvavan persereijän sisälläin. Ja se laajenee ja se pullistuu ja aiheuttaa mulle peräpukamaan. Zombeja! Steffo zombeja! Suka bliat! Bliat? Ei ne tuli sieltä meidän kaivoksesta. Ei tullut, se tuli metiköstä. Eikö sulla ole miekka? Nyt ei peloida. Mun on pakko ottaa toi päälle. Okei, sä... No, käytä mäkki. Siis mun on pakko ottaa toi automaattihyppäyminen pois päältä. Toi ihan peräreijästä. Niin on. Mulla mä otin sen heti, kun mä tajusin, että se oli päällä. Mä en tiennyt, että tässä on nykyään sellainen. Niin, vittu se on vammainen. Kuka helvetti kehitti ton? Kuka vittu kehittää tollasen? Vitun ruotsalaiset, saatana. Siis se pahin juttu on siinä, että sä menetät hungeria, kun sä tarpeeksi monta kertaa hypit. Niin? Se on niinku vitu turha. Not, saatana, not please. Ei oo kyllä ollut siirrän... pitkä aika, ei mutta... Kyllä. Ai ei. No ei. Ai ja. 2 miljardia sai siitä. Tota, mä otin ne jutut ja laitan ne tänne meidän tallon. Ei varmaan ihan ok sulle. Mhm. Okei, okay, step into my oven. Vittu. Auschwitz Birkenau incoming, vittu. Flashbacks. Mm-hmm. Flashbacks, vittu. Stefulla flashbackit Auschwitzista. Jep. Voi vittu, että vituttaa. Missä sen saa laitettua? Controls. Auta jo. Ui vittu, nyt on hyvä. Tää on vähän tämmönen niinkun karvalakkimallia tää meidän talo tällä hetkellä, mutta tota... Tätä noin niin. Tätä ei noin. Se mitään. Ei mitään. Kun ei tää kuitenkaan, tää on kuitenkin tämmönen niinkun väliaikainen asumisratkaisu. Kun me kuitenkin tullaan niinkun rakentamaan tohon talo. Me tullaan tulemaan. Ahaa. Pokemon Intensifies. Pokemon, en sano. Sun isäs pitäis laulaa mielessä, kun se on niin broosin. Jep, vittu riippu. Ei vittu. Sit kun sulla on green screen, niin vittu liitat sä tää silleen. Se on ihan vittu hyvä. Mitä vittu tää on? Andesite, mitä helvettiä siitä voi tehdä? Andesite-blokkeja, se on vaan semmonen vittu hieno pylly. Pistät 4, niinku silleen 4. Niin? Niin sä oot andesite blokin polished andesite. Minkä näköistä se on? Semmosta harmaata pyllyn väristä. Kenenkä pylly on harmaa? Kuka? Heti tuli mieleen. Kellä on harmaa persä? Tää on tällaista vitu niinku stonea. Jep. No vois tästä niinku itten koristettu ehkä tällä. Otan laattoja sille joka toiseen. Laattoja? Jep. Mä rupen mainnaamaan, kun mitä, mä en tiedä mitä sä teet tällä hetkellä, mutta mä mainnaan nyt ainakin. Mä teen meille muurit tänne. Muurit? Jep. Kyllä nyt noista ylipäs. Kato vittu, tuon pian sen peräs! Stepo! Kato vittu! Kato vittu! Mitä vittu? Ei mä rikon sen. Rip! Mitä vittu, miksi täällä on Anna nyt mä hakkaan sulla miekka. Voi vittu, nyt se raiskaa mua, voi vittu! Tulee toinen! Ovi nyt kiinni vittu! Kiinni vittu! Te teit pyrotitte tälle yksin! Mitä vittu tommonen kyrpähomo, saatana? Vittu! Se vittu allo sun perän reikkää vittu! Ei vittu, mä haisen liian hyvälle! Vittu! Tule tänne kyrpä! Tule! Tomintu! Ei saatana! Saatana, lapset raiskaa meitä tänne! Ahistelut, vittu saatana, straight out of fucking Kazakhstan. Vittu on hirveen jyske kuuluu tuolta, saatana. Tum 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 tum. Tum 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 tum. Mun piti tehdä toinen pikki. Tu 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 tum. Voiks Andesi tästä tehdä pikkejä? Andesi tee pikkejä. Voinko tää graniitista? Saatana, oi saatana perkele. Taasko sä kuolet sen? En. Mulla on yksi kana. Nyt pitäis tehdä sitten. Mä lähden kaivamaan vaan alaspäin. Lähde vaan. Meikä niin täällä hoitaa hommia.
Mitä vittua, spawnas suoraan mun selän taakse, tyyppi. Et tuo sitä tänne. Niin nää tuo kenet tahansa, ne on haluu minun kotiin, saatana. Tuo vaikka Jehovan todista, eikö? Ah, täällä on se pihvi. Täällä on se pihvi. Makkaraa. Makkaroita. Niin. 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 Mä olin sanomassa jotain, mutta mä unohin. Pihviä. Tää paskassa vittu, ei täällä ole mitään, saatana. Ihan paskamaini. Jep. No niin, vittu vituksen se meni. Vittu mä en vituks. No niin, kaalia. Mä kyllä sillä vittua käteen, mutta tänään okei, tarvittahan mä kyllä kaalia. Mä tunnen sen kasvavan. Peräsuolessaan. Rip. Peräpukama voittamaton. Okei. Ehkä se That's interesting. Ehkä se olikin vain syöpää. Etä pesä keitäs pitää. Riip. Mitä vittua sä niinku lahaa? En mä tiedä, vittu on niin väsy. Siis täällä ei oo mitään. Ei mitään eikä ketään. Mitä sä teet? No mä teen sitä meidän muuria, saatana. Teet sä jonkun puumuurin tähän? Joo, joo. Okei. Okay. Sisäpuoli puuta, ulkopuoli komple. Why though? En mä tiedä. Ei mä kuitenkaan, ollaanko me jäämässä tähän asumaan, mutta tähän kohtaan? Ei, mutta mä voin... En mä tiedä. Rakentaa tähän meidän taloon sitten. Ruvetaan vaan laajentamaan, tehdään semmosia tota, siipiä tänne. Oispa bone mealia. Oispa boner. Boner meal. Mulla on jo. I hate swan, bitch. Mä voin laittaa oven tähän. Kato. Täällä on aamu jo nyt, mitä vittua. Jep. Hyvä ovi, kun saatana ei oo kattokkaan. No mutta ei tästä kyllä pääse kukaan hyppämään yli. Mä voisin vähän laajentaa tota aluetta tosta, niin se ei oo niin tyhjä. Jep. En tiedä, ymmärsitkö, mutta... Ymmärsin, laajennat sitä vitun koblepaskaa, mikä siellä on. Ei kun mä mennä, että mä hakkaan tästä vähän tätä dirtiä. Okei. Eli en ymmärtänyt siis. Niin. Simpliset. Täältä muuten pääsee hyppämään yli. Niin pääsee, sen takia mä teenkin sitä niinku korkeammalle täältä. Vittu, tähän tulee paljon näitä puita. Mitä helvettiä? Jep. Mä häirittin, kun täällä tulee reikä. Nyt sinne jo. OCD iske. Jep. Mä OCD. Just play me on my ADD, baby. Mä lähden ehtimään sitten... Mikä vaikeusaste tässä muuten? Kuollaanko mies tulee liian nälkä? Kuollaan. Tää on harmi. Oi vittu. Vähän haastetta, hei. Jep, mä etin nyt täältä jonkun luola. Oi, löytyy aurinia niin. Nice. Tää pikki voi lähde vitun syvälle. Löytyy muuten itse asiassa aika vittuusti aurinia. Tai en mä edes tiedä miten paljon, mutta... Vaikuttaa ainakin, että aika paljon. 20 minuuttia ollaan kuvattu. Mhm. Erittäin tehdä vaikka mitä tässä. Jep. Mä kerkin saa ton muurin valmiiksi, saatana. Mä kerkin mainata. Mä sain 8 ironia. Mä voisin tehdä molemmille pikit. Jep. Okei, ehkä, mä ehkä en vielä tule tältä pois. Mulla on vielä pikki ehjänä. Lisää ironia, please. More. Olisi ihan siistiä, jos löytyis vaikka luola. Jep, sanois muut. Täällä on ainakin dirttiä. Mitä vittua? Dirt. Miksi täällä on dirttiä?
Why is Geert here? Okei, täällä on ihan vitun pimmetä. Mä en näe edes omaa persen reikkäniä. Sitten siellä on pimmet. Sinulla onkin niin tavattoman valoisa persen reikä. Trust me, I know. Shine bright like a diamond. You want some diamonds? You better man my nipples off them. Diamonds are forever. Just like my ass. Just like my nipples when they're hard. What? Hard rock sun like nänneistä, a diamond. Sun nänneistä vois tehdä niinku porakonneteriä. Jep, niin ne tekeekin. Siis bossihan tulee aina joka ilta minulle tuota leikkaamaan aina. Timantit pois. Ne oli tosi vihaisia. Ne tosi vihaisia. Ne tosi vihaisia siitä, kun mä tein sen 2-4-hon, niin ne ei päässyt missään välissä ottaa sitä. Jep, niillä laski myynti, vittu. Jep, osakkeet heti laski, saatana. Joku pasittaa. Okei, mulla hajus pikki, voi paska. Okei, no mä tein sen vitu iron pikin nyt. Niin. Jep. Koska kohta, kun mä pääsen tarpeeksi syvälle, missähän syvyydessä mä olin? Eikö se ole Y? Ei, kun on Y. Mä olin 540, 30. Muistaakseni 13 löytyi timanttia parhaiten. Jos sä menet bedrockia, katsot sieltä, lasket siitä, mikä on se ylin kohta, missä on bedrockia, niin 10-13. Eikö itse asiassa 10-16? Siltä löytyy niin kaikki. Niin mä muistelin. Vittu, mä tän tänne chestin, mulla on niin paljon paskaa tällä hetkellä. Sama. Mulla on niin vitusti puuta. Mä teen tuhla chestin, mä teen sen tohon noin. Vittu, mä oon fiksu. Nice. Okei, nyt. Proud of you. Nice. I'm proud of you, my son. Okei, mä en tarvi puuta, mä en tarvi graniittia, mä en tarvi dioritteja. Mitä vittua on diorite ensinnäkin? Mä en tarvi suuta. Diarrhea tide. Diary! Aku diabetes! Muna! Me voitais tehdä muuten farmi sitten jollain aikaa tänne. Strong as you have, young Padawan. Miten vittuun korkea tästä sun muurista tulee? We need to build a wall. Tää on kunnon Trump-simulaattor täällä. Yep. Tähän tulee niinku meidän valtakunta. Me ruvetaan niinku jakso jaksolta nyt tätä tässä rakentamaan paremmaksi. Ja jossain vaiheessa tästä tulee semmonen eeppinen linna. Jep. Me muuten tullaan vaihtamaan tämä muuri sitten jossain vaiheessa. Jep. Tää tulee olemaan se korkeus. Olisiko mitteis puolen tunnin pituinen tehtäis, että vielä 6 minuuttia? Jos sulle käy. Joo, se on ihan jees, 1,5 tuntia. Ja mä kerkin käydä siinä ajassa vielä hakkaa sen verran. Mainamassa vähän. Me jätän noin ironit tonne chestiin, niin ota sieltä. Joo. Siellä on myös cobblestone aika kyrvästi, että voisin tehdä muuten vähän noita soehtuja. Tuon verran. 44 riittää ihan vituuksessa. Me jätän kaikki cobblet jo noin sinne. Siellä on yksi ovi. Okei, mä jätän tuohon kuokan ja sovelijan. Okei, nyt mennään mainoamaan. Katsotaan, että löytyisikin jotain mielenkiintoista. Me tarvitaan see if we can rautaa. Find something dank. Okei, täällä on semi-pimmeitä. Hot food. Oh. Nice. Nice. Muistatko, mitä enchanting tablein piti olla? Joo, timanttia, obsidiania, kirja. Joo, eli me tarvitaan sugarcaneja sitten jossain vaiheessa. Ja no se nyt ei ole ehkä ihan tämän... Niin, lederia. Se nyt ei ole ehkä ihan tämän hetken ongelma vielä. Että ehkä me pitää ensin tämmöiset perustarpeet saa tässä niin kuin... Että meillä on koti ja... Ei kuolla joka vitun yö. Niin. Ironia! Voi vittu, oli vaan 2. Waste of my fucking time! Minähän on 16. Mä voisin ruveta mainita tästä sivuille. Huolehdita, että Grim Reaperi ei tule joka yö meitä panemaan perseeseen, että... Jos mä löysin lisää ironia. Löysit. Nice. Löysin ihan vitusti, ihan vitusti. Kyllä on hyvä aloitus.
päästään... Tää on itseasiassa ihan vitu hyvä aloitus. Löytyy ekassa jaksossa Aeron ja ihan vitusti. Saattiin molemmat Aeron pikit. Mulla on 11 Iron Aurora. Voidaan tehdä vaikka miekat seuraavaksi tai... Goldia löytyy. No, okei, mä kyllä tehdä sillä mitään, mutta mä otan sen silti. Onko Goldille nykyään mitään järkevää käyttöä, tiedätkö? On jokin. Niin kuin tyylin kello, jos sä oot niin kuin maa alla. Ah. Niin sä tiedät, milloinka tulla ylös. Eikös kompassin tehdä? Kompassin sä oot tehtyä Goldilla, vai oliko se? Se on Redstone ja Ironi. Eikö se ollut? Kompassit voitais tehdä kyllä aika alussa. Jep. Ja sitten siitä kompassista saadaan kartat täyttöä. Eihän siihen tarvinnut kuin paperia ja kompassia, että saa kartaa. Muistan mä vielä niin yllättävän hyvin, että mitä näihin nyt tarvitsee. Jossain suhteessa loogista. Jep. No joo, tietyllä tavalla, mutta... niin, mutta siihen se jää. Siihen se jää silleen niin kuin in real life. Vittu heität paperin palaan päälle kompassi. Vittu, siitä tuli kartta, saatana! Redstonea löytyy, just kun oli puhe. Vittuhan, täältä löytyy vaikka mitään, saatana. Löytyy tyynepuustisen haa. Pystytkö goldia hakkaamaan Aeron? Eikö kivipikille? Ei. Ei pysty. Eikö se, että vaan koalia ja tota... Pystytkö lapista? Ei. Pysty. Sitä minäkin, että lapis mun mielestä oli... Pystyy, mutta saiko siitä vähemmän sitten sitä? Mä en sitä en kyllä tiedä. En menisi sanoa kyllä, mutta... Ironia please. Enchanting table olisi kyllä ihan hyvä sille mahdollisimman nopeasti saada, koska siis... Saataisiin sitten niinku noita enchantettuja pikkejä. Mä voisin melkein vaikka ensi kerralla lähteä itse etsiä sitä sugargainia. Jep. Koska tässä on vettä, niin tässä on pakko olla sugargainia lähellä. Sugargain. Vittu, täältä ei kyllä löydy yhtään mitään, saatana. Tyhjää. Mä kaivan tunnelia täällä, mutta ei täällä kyllä ole mitään. Vittu, mä oon ehkä vähän liian matalalla itse asiassa timantei. Mato matala. Mieti vittu, miten hyvä olisi löytys timantti ekassa jaksossa, saatana. Mä oon itse sanonut jossain 9 minuutissa timantti. Nice. Mä oon heti lähtenyt ihan vitun nopeasti alas. Siis mä spawnasin puun viereen, mä vaan hakkasin sen ja mä menin suoraan alaspäin. Mä otin riskin. Tein sen, mitä ei pitäisi ikinä minessä tehdä. Kaivaa niin, suoraan alaspäin. Niin. Mut vittu saatana, se oli nopeeta. Tein paikan päällä furnasen. Mä en oo ikinä niinku speedrunnannu NS. Mä olisin tästä lähteä kaivaa, nyt vähän ylempänä. Hei, meillä muuten on 29 minuuttia tässä. No, onko se nyt niin sekunnille? Ei se on niin sekunnille, mä voin mietit suunnille. Jos sulla on vielä joku juttu kesken, niin tee vaan se loppu ja lopetetaan tää episode siihen. Joo. Mutta okei, me ollaan saatu kyllä ihan vitusti kaikki. Kun miettii, että me ollaan löytty ihan vitusti koalia. Me ollaan saatu ihan... Ootakka, me saadaan mun valloa. Me ollaan saatu ihan hyvin koalia sinänsä. Me ollaan saatu tota... Lapimme. Saanti on ollut kovaa toisin sanoen. Saanti on ollut kovaa. Me ollaan saatu Ironia aika paljon. Me ollaan saatu Redstonea, me ollaan saatu Goldia. Ja me ollaan saatu tähän tehtyä periaatteessa basea jo valmiiksi. Siis se niinku... Tämmönen niinku, että me ei pysyttää elossa. Jep. Mitä onkeen tarvitsee? Lankkaa ja keppiä. Lankkaa ja keppiä, poika. Spiderilta pitäis muuten tappaa, niin saatais onget tehtyä. Koska sillä saas ruokea. Kun toi meidän viljafarmi ei... Mä voisin jakata tän pikin paskaksi sitten lähteä pois täältä. Jep, nyt on yö. Oliko ne viljat kasvanut? Ei ne hyvin paljon pitäisi nukkua, että ne tulisi nopeasti. Ai niin, ja lampaat, okei. Okay. Siis ensi kerralla mä etin lampaita ja sugarcaneia. Jep. Tää nopeutuu niin vitusti. Ei vittu, täältä ei löydy mitään tätä mainista. Oikeasti mä löytän koalia. No niin, nyt löytyy redstonea. Mä nyt otan sen, niin se on leveä. No niin, sinne meni mun pikki. Okei, okay, mä tuun ylös. Onko sulla vielä joku juttu keskisin? Joo, on. Mä aina vaan vielä sen verran. En mä voi mainita, kun mun pikki on paskan. Stefu, tilanne on vähän sos. Jep. Okei, ei mitään, kyllä mä pääsen täältä pois. Pearli. Hmm, 30 minuuttia, 31 minuuttia. Mä haluan nähdä sen sun vitu seinä, satana.
Vois syödä. No en mä kyllä tarvi hää. Tai no itse asiassa tarvi hää mene. Miks mä syön rotten fleshia? Mä oon ihan vituntunut. Onks tää mukaan yö? On. Voi. Saatana. Saatana, mikä muuri. Miten päästäänkö sitä muurin päälle mitenkään? Ei. Ai ei vaan. It's impenetrable. Okei, okay, maybe not. Eikö se palaa tasalle? Nice. Tuolla on hämähäkki. Mä voisin käydä tappaa sen ihan sen takia, että mä saisin siltä lankkaa. Okei. Okay. Hämähäkki. Voitais tehdä tähän hat. Viturinta. Mikä? Hatti tähän. Mikä hatti? Et tästä pääsee ottaa noin viljat ja tälle. Noniin. 1v1. Noniin. Hei, mä saan ongen tehtyä. Eikö siihen tarvi 2 lankkaa, vai onko se 3? Nyt pistit pahan. Mä en muista kyllä ihan suoraan sanottuna. Ai niin, että tehtäis tähän niinku, vähän niinku huonejuna, että semmonen... Jep, tänne saatais chestejä laitettua ja... Tää joo, joku fensegeitti. Tehdäänkö se ensi kerralla? Tehdään vaan, mulle käy. Okei, voitais... Voitais pikkuhiljaa ruveta lopettelemaan tässä. Niin, mä just mietin ihan samaa, että voitais niinku... Voitais tähän... Niinku, okei, kato, mä nyt annan sulle, näytän sulle, mitä mä suunnittelin. Voitais niinku... Tähän... Mulla on tuolla muuten yksi... toi ovi voi olla tästä. Voitais tähän periaatteessa tehdä niinku seinä. Joo. Tähän, tätä dirttiä pitkin menemmä. Ja sitten tehdään niinku tänne semmonen oma huone. Justiison. Mut meidän pitää vaan, okei, tohon laittamaan. Joo. Mut otatteko ensi viikon hommaks? Ensi viikon. Seuraavan videon hommaks. Joo. Mulla on ihan pari sekkaa vaan mä saan. Vittu mä vaan menin sit. Mä käyn laittaa tän oven vielä tonne. Ei vittu, tätä puuta pitää kyllä vähän trimmata. Nyt trimmattaa vähän poikasen puskiis. Isoks pääs kasvamaan. Joo, mä laitan tän oven vaan tähän. Noin. Sitten tohon seinä. Nämä muuten, ei tähän voi laittaa puita. Tähän tulee seinä. Stepu. Tähän tulee seinä, ei tähän puita. Totta. Pistä vaan siitä mene. Tää on niinku pelkkää vitun OR-puuta. Tää on niin vitun rummaa tällä hetkellä, että ei luoja. Mulla on siis tekstuuripäkki mun huoleksi. A few moments later. Siinä oli meidän ensimmäinen, missä sä opetat usein semmoisella. Siinä oli meidän ensimmäinen jakso tätä eeppistä Minecraft Let's Playta. Saattiin me aika paljon kyllä aikaiseksi. Ottaen huomioon, että me saattiin niinku eka base. That's sexy. Me saattiin niinku eka... Tyyppi ottaa Pokemonilta suihin silleen. Vittu. Come here, Mew. Mewtwo, come here. Me saattiin kuitenkin meidän eka base valmiiksi ja... Tai siis no, valmiiksi. Ja istutettiin puita, istutettiin viljaa, pöydettiin rauttaa. Mitä muuta voi pyytää ekalta episodilta? Niin, puolessa tunnissa. Vähän yli puolessa tunnissa. Jep. No niin, eli kiitos kaikille katsojille tosissaan, kun olitte mukana tässä jaksossa. Ja palataan huomenna tai ylihuomenna asiaan. Ja kuten aina, se on moro!